Niin, Monosen Kirsin kanssa tulimme juuri tuolta työelämä- ja tasa-arvovaliokunnan kuulemisesta ja siellä oli aiheena maakuntauudistus ja työvoimapalvelut. Ja kovasti puhututti tämä vaikeammin työllistyvien, että miten niiden palvelut koordinoidaan tulevaisuudessa, kuka kantaa siitä vastuun. Ja sitten toinen tähän liittyvä asia oli nämä työllistymistä edistävä yhteispalvelu, eli TYP-toimintamalli. Mihin se menee tulevaisuudessa? Miten taataan se moniammatillinen palvelu? Et lakiesityksessä se mainitaan, että se tarve säilyy, mutta ei kuitenkaan, että miten se organisoidaan. Et kunnilla on siinä ollut iso rooli ja paljon osaamista. Eli toivotaan, että pystytään myös sitä kuntien osaamista jollain tavalla tulevaisuudessakin pitämään mukana tässä kokonaisuudessa. Yksi iso Kuntaliiton tämmöinen edunvalvonnan kärki oli tässä kuulemisessa nimenomaan se, että kuntien ja maakuntien tulee voida tulevaisuudessa niin kuin yhdessä miettiä, että miten nämä palvelut, työllisyyspalvelut nimenomaan, niin hoidetaan. Että se ei ole keneltäkään pois, vaan itse asiassa se on tosi hyvä asia, että voidaan niin tehdä. Että kaikki työnhakijat ja kaikki kunnat ja maakunnat on hyvin erilaisia. Että ei ole sellaista one size fits all -mallia, joka voidaan sovittaa joka paikkaan, vaan täytyy oikeasti niin kuin vähän niitä ratkaisuja räätälöidä ja jättää semmoinen joustava malli, jotta se sitten toimii.